en tiedä mitään, mä oon ihan paska. Se on tosi arvokasta, että on oppinut välittää itsestään ja rakastaa itseään. Et sitä ehkä haluaa niinku varjella ja pitää huolta siitä omasta mielestä. Kaikki mukaan. Joo, ei mennyt yhtään helpommaksi kyllä, kun tätä jaksoa katsoa eteenpäin. Kun se luetaan just noita kortteja, mitä me kirjoitettiin muista. Ja tossa luin just mun omat kortit. Ja puhuin tossa, kuinka kansa on itsevarmuutta, on aina ollut sellainen hylkäämisen pelko. Ja mä oon aina pelännyt, että meidän yksin elämässä. Ja mä oon aina pelännyt, että mä mokaan asioita. Ja mä oon ollut sit ehkä jotenkin tosi epävarma ja mä oon myös välillä voinut tosi huonosti, koska mä tiedän, mun mieli on vaan niin herkkä. Ja ehkä koska mä oon viime aikoina, nyt kun mä oon katsonut näitä jaksoja, niin voinut huonommin kuin tosi pitkään aikaan. Sitten on tosi terapeuttista katsoa tätä jaksoa. Ja muistaa, mitä kaikkia noita juttuja oppi tuolla, kuinka paljon löysi sitä itseluottamusta ja arvostusta itseään kohtaan. Ehkä sen voisi saada nyt takaisin pikkuhiljaa tähän arkeenkin. Koska on tosiaan voinut henkisesti tosi huonosti. On ollut itselleni myös tosi ankara. Ja mä oon kohdellut itseäni ihan sika huonosti. Niin, ehkä pitää nyt vaan muistaa noin oivallukset, mitä löysi tuolta ja yrittää, että ne kantaisi tähän hetkeen kanssa. Löytäisi taas itselleen niin kuin iloa tähän elämään. Oh my god. Ehkä mulla on tänään tällainen heikkeinen romahdus. Nyt tästä eteenpäin ja toivottavasti vähän vahvemmalla taas. Ehkä välillä tarvii tällaisia päiviä, kun tuntuu, että jotenkin kaikki on päin helvettiin. Ja sä voit huonosti. Eli ehkä tästä taas oppii jotain. Ja suuntaan ylöspäin. Ja mä uskon kyllä, että mä löydän vielä itteni taas.